Hyvää päivää teille kaikille. Nyt ollaan matkalla salille ja mennään tekemään vähän jalkapäivää. Ja tänään olisi tarkoituksen tehdä vähän maastavetoja. Nähdään sitten salilla. Nyt on siis saavuttu kotiin salilta ja oli kyllä hyvä treeni. Tuli vähän maastavetoa vedettyä ja sellaista. Ja nyt mä haluan vähän puhua teille tästä kanavasta ja mitä mä oon tehdä tällä. Mä ajattelin julkaista ehkä semmoisen yhden pitkän videon ainakin viikossa. Ja sitten semmosia lyhyitä videoita, en mä tiedä oikein aina silloin tällöin. Ja mä oon vähän miettinyt, että millaisia videoita mä haluaisin tehdä tälle kanavalle. Mä aion tehdä tietenkin näitä salivideoita. Mä tykkään käydä salilla ja varmaan suurin osa teistäkin. Sitten mua kiinnostaa myös rahan tienaaminen eri tavoilla. Mä voisin ehkä siitäkin tehdä videoita, jos teitä kiinnostaa sellainen. Jos teillä on ihan mitä vaan ideoita, mitä videoita tehdä, jos haluaisitte nähdä, että mä teen jonkun tietyn videon tai jotain tietyn tyyppisiä videoita, niin laittakaa ihmeessä vaan tonne alas. Mä luen varmasti kaikki kommentit ja jos se on ihan hyvä videoidea, niin kyllä mä sit varmaan teen sen. Ja toivottavasti tykkäsitte sit tästä videosta. On tulossa varmasti nyt tän tyyppisiä videoita lisää ja sitten katsotaan mitä tulee jatkossa. Moi moi!